Tervetuloa tälle luennolle, jonka aiheena on uralilaisten kielten korpukset. Me käydään läpi tässä ensin hieman tarkemmin, mitä me tarkoitetaan, kun me puhutaan erityyppisistä korpuksista ja kieliaineistosta. Ja tämän jälkeen meillä on erilaisia esimerkkejä, melko runsas määrä. Ajatuksena on ollut kattaa erilaiset aineistot, mitä nyt on olemassa tällä hetkellä. Se ei tietenkään tarkoita, että katveita ei jäisi. Sinällään, jos tunnette jotain aineistoa itse, jota tässä ei tule käsiteltyä, niin palaute on erittäin tervetullutta. Näiden esimerkkien jälkeen keskustellaan pikkusen lisensointikysymyksistä, mikä on nykyään, kun julkaistaan jonkinlaisia aineistoja, niin siihen liittyy aina toisaalta henkilötietoihin ja sitten lisensseihin liittyviä kohtia aika runsaasti. Ja myös kun me otetaan aineistoja käyttöön, niin meidän täytyy tuntea niitä. Ja sitten mä ajattelin, että ihan lopussa katsotaan pikkusen näitä, kun tässä nyt näkyy aika monta erilaista korpushakuympäristöä, niin käydään pikkusen läpi niitä periaatteita, millä semmoisia pystyy normaalisti hakemaan. Mitä tuossa aikaisemmin käytiin läpi, niin meillä on tavallaan ollut tässä nämä näppäimistöön ja litterointiin liittyviä kysymyksiä, mitkä on sitten pohjatyötä sille, että jos me haluttaisiin kulkee eteenpäin tämmöisessä, että tehdään jotain omia aineistoja ja tehdään niistä sitten omaan tutkimuskäyttöön tai muiden tutkimuskäyttöön kelpaavaa materiaalia. Sinällään tämä putkihan ei välttämättä ole ihan näin ideaalinen aina, että tullaan kyllä keskustelemaan lähtökohdassa pikkusen lisää muutenkin, mutta on ihan selvää, että jos me vaikka litteroidaan monta tuntia jotain aineistoa, niin on se jonkinlainen korpus ja usein meidän tilanne on semmoinen, että meidän tutkimuskysymys on semmoinen, että meidän täytyykin ottaa joku aineisto hyvin tarkasti työn alle. Mutta silti sitä ei musta voi hirveästi väheksyä, että usein on olemassa jo valmiita aineistoja, joita me voitaisiin hyödyntää. Ja mä itse ehkä erityisesti tykkäisin sellaisesta ajattelutavasta, että me otetaan jotain jo olemassa olevia aineistoja ja täydennetään niitä jollain, joko yhdistämällä jostain muusta lähteestä tai sitten niin, että me itse kerätään joku pieni asia, joka sitten täydentää semmoisen isomman kokonaisuuden. Ja tosiaan sitäkin kannattaa pitää mielessä, että nämä ei ole paljon puhekielen aineistoja, vaan kirjoitut tekstit, kirjallisuus, esimerkiksi yhden kirjailijan koko tuotanto voisi olla hyvinkin mielenkiintoinen aineisto jollain urallisella kielellä, tai sitten verkkoaineisto, niitähän nyt joka paljon tullaan kohta tässä näkemäänkin. Näin niin kuin lähtökohtana, kun tehdään tällaisia korpuksia ja käsitellään niitä, niin ehkä halutaan suhtautua niin vähän samantyyppisesti kuin jos meillä olisi vaikka kirja tai joku tämmöinen perinteinen lähde, niin me halutaan pystyä viittaamaan niin selvästi. Ja tässä on ehkä pikkusen vielä vähän villi tämä maailma ja käytännöt, että digitaalisia aineistoja viittaaminen ei ole aivan niin yksiselitteistä aina nykyään, kun nyt perinteisiin lähteisiin on, mutta kyllä tässä nyt alkaa olla aika niin semmoisia selkeitä ohjeita. Yleensä kannattaa katsoa, mikä siinä korpuksessa tai aineistossa sanotaan, että viittaa näin, ja sitten viittaa sillä tavalla. Että sitten tämä ehkä osa niin kuin välillä, tässä on sitten ehkä enemmän horjuntaa, miltä me halutaan viitata esimerkiksi yhteen esimerkkiin siinä korpuksissa, koska useinhan meillä on tilanne, että meillä on jossain isossa aineistossa on niin kuin muutamia lausia, että me halutaan ottaa artikkeli esimerkiksi. Ja sitten siihen on usein niissä voi olla lausikohtaisia tunnisteita tai sitten joku muu keino, mikä on riittävän tarkka sen löytämiseen. Tässä on se ajatuksena, että tämä on jotenkin pysyvää ja sen takia me usein annetaan sille korpukselle itsellään jonkinlainen versionumero, jonkinlainen pysyvä tunniste, linkki, jonka ajatuksena on se, että nyt tämä aineisto on sitten loputtomasti täältä löydettävissä tai ainakin kymmeniä vuosia tai kauemmin. Meillä on ehkä vähän kuitenkin semmoinen tilanne, että meillä saattaa olla, että on arkistoitu jotain aineistoja, sitten niistä otetaan sähköiset versiot, aletaan niitä litteroimaan, tehdä niistä jotain,
yhdistetään vanhoja aineistoja ja uusia aineistoja, niin nämä ei ole ihan nyt aina selviä nämä keskinäiset suhteet. Jos miettii, että jos vaikka jostain arkistoidusta nauhasta joku on tehnyt litteroinnin ja julkaisee sen jossain, niin sitten mikä sen vaikka sen arkiston suhde, se alkuperäisen tekijän suhde, niiden haasteltavien ihmisten suhde on tähän koko keittoon, niin se ei ole niin kuin ollenkaan yksinkertaista, mutta varsinkin vanhemman aineiston kanssa aletaan ehkä olemaan ihan ok tilanteessa. Tai sitten kaikkein uusimman, jolloin pystyttäisiin hyvin selvästi tekemään tiettyjen sääntöjen mukaisesti, mitä nyt yliopisto tällä hetkellä saattaako vaatia. Ja tämä tavallaan vahvistaa tässä aineiston säilyvyyttä, jos me tehdään joku aineisto ja sitten me tavallaan otetaan joku vanha aineisto, täydennetään sitä ja jaetaan se meidän uusi aineisto omana versiona, niin se on myös yksi tapa, miten me voidaan meidän oman tutkimuksen kannalta, että mä käytin tätä aineistoa, mä muokkasin tällä tavalla, ja nyt tämä on tämmöinen uusi versio siitä sitten. Näinhän ei hirveän paljon tehdä, mutta tämä meidän ajatus usein siitä, että miten tämmöinen tutkimusaineisto, niiden käyttö ihan teellisesti toimisi, niin siinä on ajatuksena minusta usein se, että olisi tämmöinen sykli. Mutta se on ehkä vielä näytettävä hieman, miten se käytännössä voisi toimia. No, sitten kun nyt ihmiset lähtee näyttämään, että tässä nyt heillä on tämmöinen korpus tehty, niin ainakin tiettyjä semmoisia prinsiippejä sieltä voi kaivaa esiin, että on ollut joku periaate, millä se on muodostettu. On haluttu vaikka tietty alue, no, tietty kieli, tietyn tyyppisiä aineistoja, ehkä eri-ikäisiä aineistoja. Ja yleensä sitä aineistoa on ihan valtavasti, ja siitä sitten on valittu jotain. Ja paras tilanne tietysti on, jos se on jotenkin selitetty, dokumentoitu, mitkä ne periaatteet on ollut. Sitten tällä korpuksella on joku nimi, tunniste, numero, nämä mainittiinkin jo, ja sitten se pitää saada käyttäväksi. Eli ei ole mahdollista, tai on mahdollista, mutta ei pitäisi olla niin, että joku tutkija on tehnyt jonkun ison aineiston ja sitten siitä julkaisee hirveän määrän tutkimuksia ja sitä ei voi niin kuin saada kukaan muu, koska on kuitenkin julkisesti rahoitettua työtä hyvin usein ja on niin kuin aivan täysin mun mielestä niin kuin normaalien periaatteiden vastaista, että se aineisto ei olisi niin kuin jotenkin saatavissa, jos sitä kuitenkin käytetään tutkimuksessa. Se voi olla, että se on hyvin vaikeasti saatavissa, ja vaikka hyvin niin kuin tiukat perustelut pitää olla, miksi juuri sinun täytyy saada se käyttäväksi. Ja esimerkiksi voi ajatella, että henkilö, joka saa jonkun aineiston käyttöön, että hänellä on yliopistolla työsuhteessa tai vastaavaa, että ajatellaan, että ei. No, ajatellaan vaikka, että on nyt niin kuin tutkimuskäyttöön tietyksi ajaksi annettu. Ja tähän on nykyään aika hyviä malleja. Sitten on myös paljon semmoista, että aineisto on vaan se lötköttää netissä ja sen saa sitten ottaa käydään kohta läpi senkin yksityiskohtia. Mutta tässä on se esimerkki nyt, että tämmöinen Oulun yliopiston kielipankin aineisto on niin kuin, siinä on tämmöinen viittausohjeesta käytetään. Sitten mitä näitä korpuksia, sitten miksi me näitä nyt tehdään, niin usein ajatellaan sitten tutkimuskäyttöön tietysti. Mutta on aika eri juttu myös, jos tehdään tämmöistä, niinku, ei välttämättä pakko tehdä korpuspohjaista tutkimusta tai tämmöistä hyvin, niinku, hyvin määrällistä tutkimusta, vaan ihan hyvin voidaan vaan niinku läräillä sitä korpusta etsiä esimerkkejä. Se on aivan yhtä sallittu ja hyvä tapa kuin mikä tuossa muukaan. Ja me voidaan usein tehdä otoksia niistä korpuksista esimerkiksi, jos ajatellaan, että on joku vaikka joku 50 tuntia tai 30 miljoonaa sanaa jotain aineistoa, niin mehän voidaan ottaa sitten joku tietty slice ja omassa tutkimuksessa analysoida sitä. Että tavallaan usein tässä ehkä hirveän paljon nostaa esiin, että näin isoja aineistoja, mutta niin kuin aika usein me ehkä ei tarvita mitään hirveän isoa, vaan meille kelpaa myös semmoinen aika mukavan kokoinen pala siitä. Ja sitten siinähän tulee taas meidän omat periaatteet, miltä me halutaan valita jostain jotain. Ja tietysti se perinteinen tai selkeä tietysti, että me halutaan omaa tutkimusta edistää jollain aineiston niin kuin, hyödyntämisellä. Mutta sitten tässä minusta onkin hyvä olla varovainen, että ei voi niin kuin, meidän hirveän vahva perinne on kyllä siitä, että tehdään omia korpuksia, mutta siinä menee aika helposti sille
vuosi toinen tai vuosikymmenkin, että voi olla, että ei ehkä ihan jokaisen kannata siihen ryhtyä, varsinkin jos on tyyny tilanne, että sun pitäisi saada vaikka gradu valmiiksi tai kandi valmiiksi ja sitten joku tutkimusaineisto siihen omaan tutkimuskysymykseen, niin ehkä ei kannata ottaa siihen sitten välttämättä sellaista komponenttia, mikä usein vie sitten niin kuin niin monta kertaa enemmän aikaa kuin se itse tutkimus. Mikä siinä on hankalaa? No ensinnäkin on tekijäoikeuskysymys, tekijäoikeudet ja sitten nämä niin kuin, tietosuojakysymykset on nykyään sen verran monimutkaisia, että sä et voi tyyliin mennä vaan niin kuin nauhurin kanssa heilumaan ja sitten niin kuin kerät se aineiston ja sitten oot tehnyt, siinä on myös se jälki hirveän hitaita työvaiheita, niin kuin olet läpi litteroinut ja muut, ja sitten se, että tavallaan onko se aina tarkoituksenmukaista niin kuin resurssien käytön kannalta, että varsinkin jos mietitään jotain niin kuin vaikka pientä kieliyhteisöä, niin kannattaako jokaisen mennä sinne hääräämään, sitäkin voi kysyä. Mielestäni ei tarvitse. Mutta sitten paras olisi se, että jos sulla on oma tutkimuskorpus olemassa jo. Tästä tietysti oli vähän hankalia tämmöisiä, ehkä myös tutkimus, ei tutkimus eettisiä, mutta kuitenkin tämmöisiä kysymyksiä, että tavallaan miten paljon me, eikä se tutkimusetiikan puoli myös menee, että tavallaan miten paljon me muokataan meidän tutkimuskysymyksiä suhteessa siihen, millaisia aineistoja on olemassa. Koska tietysti voisi ajatella, että se oma tutkimuskysymys nousee semmoisesta halusta ratkaista jotain esimerkiksi kielitieteellistä kysymystä, eikä siitä, että nyt tämmöinen aineisto on olemassa, josta voisi tutkia tällaista asiaa, niin tutkipa tällaista asiaa. Tavallaan se tutkimuksen, niin kuin mikä sitä tutkimusta ohjaa, on ehkä yksi tämmöinen kysymys, mikä jonkun verran täytyy pitää mielessä, tai aika paljonkin. Mutta mun mielestä sitä ei myöskään nyt ihan niin kuin liikaa kannata ehkä niin kuin jotenkin katsoa pahalla, jos myös suhtautuu siihen niin, että kun näitä aineistoja on olemassa, onko täällä jotain sellaisia niin kuin käsittelemättömiä, selviä, kiinnostavia asioita, mitkä itse asiassa nyt voitaisiin katsoa, niin ei se mun mielestä ole myöskään maailman niin kuin väärin tapa orientoida sitä. Varsinkin, jos sulla on kysymys, että opetellaan tekemään tutkimusta, niin se voi olla aika hyväkin tapa lähteä tekemään sitä. Mutta ainakin pitäisi arvioida, sopiiko ne omista korpukset ennen kuin töytää minnekään, miten nauhoittelee. Sitten voitaisiin vähän käydä, tässä on tämmöinen, tämä ehkä menee nyt vähän spesifiksi, tämä ehkä ajatuksena voisi olla tämä, että niin kuin, jos sä nyt löydät jonkun korpuksen, sanotaan vaikka, että kielipankista otat sieltä jonkun, tai näistä, mitä kohta on tarkemmin, niin sä otat sieltä jonkun korpuksen käteen, sit sä etit sieltä jonkun oman ilmiön, esimerkiksi mä nyt viime tuossa kesänä otin yhdestä komin kirjakielen korpuksesta, otin sen. Siis mä etin sieltä kaikki esimerkit tämmöisestä menneen ja muodosta. Niitä oli joku semmoinen joten kymmeni tuhansia. Siitä mä tallen sinne itselleni tekstitiedostoon. Ja sillä nyt ei ole tavallaan hirveästi väliä. Tässä on niin kuin, usein ihmiset saattaa mennä tästä vähän silleen, nyt niin kuin, täytyy formaatti täytyy olla, että pitää käyttää niin kuin, tätä näin. Ei oikeastaan tarvitse käyttää yhtään mitään. Siis niin kuin, ei tässä ole mitään sellaista sääntöä. Ja ihmiset on ehkä vähän silleen, niin kuin, myös nämä asiat muuttuisi vähän nopeasti. Että niin kuin, mun mielestä ei niin kuin, kannattaa aika silleen kriittisesti tuttavaa kaikkea, mitä ihmiset sanoo, mitä miekittää horisen tietysti, mutta myös se, että esimerkiksi kun taulukkomuotoinen on yleensä aika semmoista hyvää, sitten niin kuin JSON on myös hyvä formaatti usein, myös XML, nämä kaikki on, mutta sillä tavalla sillä ei niinkään väliä, vaan sillä, että saat se tehtyä se asia, mikä sä haluat tehdä siinä. Et esimerkiksi jollain teknisestä kannalta voi olla ihan perusteltu, kun mä sanon, että joo, että käyttäkää vaikka XML, mutta ei sillä oikeastaan merkitystä, koska jos se taulukkomuotoinen Excelin kanssa nyt pitäisi aika varovainen, niin sitä ehkä ei kannata hirveästi käyttää, kun se vähän saattaa muokata sitä dataa itsekin, mutta jonkinlainen taulukkomuotoinen formaatti on mulle on tosi hyvä, koska yleensä mä haluan niin kuin jokaisesta esimerkistä niin ottaa esimerkiksi jonkun analyysi ulos, että jokainen esimerkki arvioidaan, niin kuin, että onko se tämmöinen vai tämmöinen kategoria, että se tutkimus on sitten loppujen lopuksi niiden arviointia ja niin kuin analysointia. Ja sitten ideaalitilanne on se, että sit me lopulta, kun me ollaan se meidän oma pikkuaineisto,
käsitelty ja siinä me julkaistaan ne esimerkit tutkimuksen yhteydessä. Se voi olla esimerkiksi tämmöinen liite. Ihan hyvin voi olla, että se on tutkimuksessa 500 sivun liite. Ehkä kyllä niitä nettiin mahtuu PDF-tiedosta ja verkkoliitteitä varsinkin. Ja siis se voi olla myös niin kuin kielipankit tai jossain muualla, mutta niin, tämäkin on ehkä niin kuin, tavallaan tärkeintä on varmaan, että se niin kuin on olemassa jotenkin, kuin se, että se nyt niin kuin on jossain tietyssä muodossa. Mutta tietysti kannattaa seurata alan käytäntöjä ja miten ihmiset alkaa tekemään. Ja jotkut aineistot sopii ehkä paremmin. Tietysti jos sulla on hirveästi ääniaineistoa, vaikka mikä haluat jakaa jonnekin, niin se ei sitten varmaan liitteeksi sovi niin hyvin. Palataan tähän vielä varmasti. Sitten näissä korpuksissa yksi semmoinen niin kuin tavoite hyvin vahvasti olisi se, että niitä pystyisi hakemaan yhdenmukaisesti. Eli tällä mä tarkoitan sitä, että jos sä teet sinne korpukseen jo niin kuin jonkunlaisen haun, niin sit sä voit luottaa siihen, että sä saat jokaisen esimerkin siitä asiasta niin kuin olettaen, että se sun haku on muotoiltu oikein. Et sitähän me ei voida, niin kuin, se on sitten niin kuin sun päässä taas se vastuu siitä, että miten sä haet sieltä, ja oot sä niin kuin seurannut sen korpuksen dokumentointia riittävästi, että sä niin kuin tiedät, että, ja pläräilyt tarpeeksi, tiedät, että tällä haulla selvästi nyt saa ne kaikki keissit, mutta sitten, jos siellä korpuksessa on vaikka yksi tiedosto jotenkin eri tavalla muotoiltu, tai siellä on vaikka eri litteraturijärjestelmä tai jotain muuta käytössä, niin silloin sitä ei pysty hakemaan kovin hyvin. Ja sitten se ei mun mielestä myöskään täytä tämmöisiä peruskriteerejä, mitä voisi ajatella, että mitä me voidaan kutsua niin kuin käytettäväksi aineistosta tai korpukseksi. Ideatilanne voisi olla, että olisi hyvä, jos sulla on yksi tiedosto, jos on tiedostopohjainen korpus, mitä ladataan koneelle vaikka, niin sulla on yksi tiedosto, että no, tämä on tälle rakennettu, ja kaikki tiedostot on niin kuin luottavasti sillä tavalla. Asiat ei yleensä ole täydellisiä, mutta näin voi olla. Ja sitten tosiaan myös se, että voi käyttää hyvin moneen asiaan, että ei vielä niin kuin liikaa jumittua siihen, että nyt pitäisi tehdä jotain hirveän korpuslingvistiikkakeskeistä, vaikka se on tietysti yksi aika laaja tähän kuuluva kenttä. Sitten voitaisiin pikkusen katsoa tätä prosessia, ehkä nyt tässä välissä kuitenkin, tai ehkä tuossa välissä käydään, katsotaan noita korpuksia vähän tarkemmin. Eli aloitetaan ihan tuosta meille hyvinkin tutusta kielipankista. Kaas. Eli kielipankkihan on yksi meidän tämmöisiä ehkä tärkeimpiä aineistojen lähteitä nykyään suomalaisessa kielen tutkimuksen kentällä. Ja siellä päivittyy materiaalit hyvin säännöllisesti. Eli siinä mielessä se kannattaa tuntea hyvin. Heillä on, tässä voi pikkusen jo sivuutta lisenssikysymystäkin. Eli meillä on kielipankissa tällaisia avoimesti saatavia aineistoja, mitkä on sitten, että kuka tahansa voi ilman kirjautumista ladata ne sieltä itselleen tai hakea. Sitten AKA on enemmänkin tämmöinen akateemiseen käyttöön suunnattu. Eli jos sulla on yliopiston tai muun korkeakoulun tai vastaavan laitoksen käyttäjätunnukset, niin sä voit kirjautua sillä. Eli sillä on yritetty ajatella niin, että sä oot, jos sulla on yliopiston tunnukset, niin sitten sulla on jokaisesta akateemista käyttötarkoitusta varmaan siellä taustalla. Ja ikään kuin se on niin kuin sen yliopiston ihmisten piirissä. Ja sitten on tämmöisiä RES-aineistoja, mihin sun pitää hakea erikseen lupaa. Ja nämä voi olla, nämä aika usein onkin puheaineistoja, esimerkiksi vähän tuoreempia puheaineistoja. Ja silloin on erittäin yleistä, että meidän pitää on mun nauhoitus päätä tavalla. Et meidän pitää kirjoittaa siihen sellainen pidempi hakemus, että selität, että mihin haluat, mihin tutkimukseen, ja sitten sulle annetaan lupa siihen. Se kyllä toimii erittäin hyvin, ja käydään se ihan kohta läpi. Sitten jos katsotaan näitä kielipankin aineistoja,
Niin tosiaan tässä ne lisenssit on näillä heidän puhekuplilla merkitty. Ja heillä on myös tämmöisiä tukitasoja. Ja viittausohjeet löytyy aina täältä sitten. Ja tähän on aika pitkä lista näitä. Et tässä on tämä otsikko. Tässä ei suoraan ole sitä kieltä näkyvillä, tai sieltä voisi filtteröidä tästä sen kielen kautta, mutta meillä on esimerkiksi se Udmurtin Pesermannin murteen korpus tulee heti vastaan. Sitten jos me vähän tätä kahlaillaan, kaikkihan ei ole ihan välttämättä ihan hirveän helposti saatavilla sitten. Sen Chuvasin korpus on hyvin vanha Chuvasin aineisto. Tätä käytetään Puhti tämmöisen etäyhteyden kautta. Mä uskon, että nämä osa on myös semmoisia, mitkä on tämmöisiä hyvin vanhoja, niitä vielä tullaan kehittämään, että ne jatkossa olisi esimerkiksi korvissa tai muualla käyttävissä. Et siinä mielessä, jos täällä löytyy joku aineisto, mikä huomaatkin, että onpa muuten tosi vaikea käyttää, että mitenkään tämä saisi niinku hyödynnettyä, niin se kannattaa ehkä laittaa sähköpostia ja muuten niinku sitten laittaa viestiä eteenpäin Kielipankin suuntaan, että hei, mua kiinnostaisi, mä tarvitsisin tämän aineiston, niin se myös ehkä on sen signaali sille asian kehittämiselle. No, muoto-opiarkisto on klassinen suomen kielen aineisto sanalippuineen. Kuten näette, niin täällä on nämä isot kielet aika vahvasti esillä. Eduskunta-aineistoa. Mutta täällä on esimerkiksi Erme, Ersää ja Moksaa, joka on sitten korpissa avoimesti saatavilla. Tässä on sitten taas näitä vanhempia, mitkä luultavasti tulee muuallekin. Täällä on Fennougrikaa, joka on kansalliskirjaston tuottama aineisto. Sitten Raja-Karjalan korpuksen ladattava versio, erittäin hyvä, melko uusi. Itä-Suomen yliopistossa tehty erittäin hyvä Karjala-aineisto. Sitten on näitä Pohjois-Saamen aineistoa jonkun verran, Pohjoisen näytekorpus, ja on myös ymmärtääkseni näiden kanssa työskennellä muutenkin, että Saamen aineisto kehittyisi. Nämä pitkittäiskorpukset ovat aika hyviä esimerkkejä myös. Eli meillä on Helsingin puhekieltä nauhoitettu 70-20, ja sitten siitä on tämmöinen luvanvarainen iso ladattava aineisto, missä on sitten Helsingin puhekieltä pystyy analysoimaan eri vuosikymmeniltä. Että tällaista ei esim. Suomalais-ugrilaisesta kielestä hirveästi ole olemassa vielä, mutta toista voisi myös ajatella, että voisi ottaa esimerkiksi kirjallisuutta jostain kielestä eri vuosikymmeniltä, ja siinähän voisi olla samantyyppistä, tai sitten riittävästi, jos arkistoja koluaa, niin voi löytää sitten eri-ikäisiä aineistoja ja ikään kuin vähän ottaa, silloin kun kannattaa tutustua näihin isommista kielistä jo tehtyihin seuranta-aineistoihin, koska ne on kuitenkin aika vahva niin kuin esimerkki siinä. Inkeroisen korpusta, no sekin on kyllä kans nyt näitä niin kuin vanhempia. Karjalosuomen sanomalehtikorpus myös kuuluu sekä tämän suomalaisukrilaisen piiriin. Karjalankielen sanakirja on siinä mielessä myös kiinnostava keissi, että sehän ei tavallaan ole korpus, sehän on sanakirja, mutta siellä on kuitenkin niin paljon esimerkkilauseita, että oikeastaan sitä pystyisi käyttämään aika monipuolisesti. Ja sitten tämmöisiä lauseempia arkiston murrekorpus on vaikka myös tämmöinen klassinen esimerkki. Aineisto on työstetty kymmeniä vuosia, ja missä on hyvin tarkasti käsin tehty analyysi eritasoisesti. Ja näin, että tämä ei ehkä ole sinällään niin kuin, tämä kannattaa itse kunkin plärätä läpi aika tarkkaa, koska se voi ja hakea esimerkiksi sillä omalla kielellään. Koska se olisi siirtynyt tylsä, jos tämä olisikin joku sulle kiinnostava aineisto, mutta sitten sä vai koskaan satu silmään. Mutta sitten kun mennään tänne korppiin, eli tämä on nyt tämä Kielipankin korp-hakutyökalu, niin täällä on tietysti, voi valita näitä korpuksia.
se suustaan. Onko tässä nyt joku? No tämä muut kielet oli se kuitenkin, mitä me nyt... Okei, tässä korpissa on nyt joku bugi, niin me katsotaankin sitä varmaan vähän myöhemmin. Mutta tämä voidaan katsoa sitten toista korppia. Sitä korpan tänne ohjelma, minkä pystyy asentamaan hyvin moniin eri paikkoihin, niin sen sijaan meillä on kielipankissa oma korppi, ja sitten meillä on täällä Tromssa yliopistolla he omansa. Niin täällähän on erittäin laaja, esimerkiksi täällä on Pohjois-Saamen korpus, niin, ja kuten nähdään, täällä on hyvin laaja määrä, tuosta näkyykin jo pikkusen tämmöistä viimeisten vuosikymmenten materiaalia, ja sitten periaatteessa toimii ihan näin, että voi niin kuin kirjoittaa sanan, ja se antaa meille kaikki tulokset. Ja normaalisti myös tämä kielipankin korppi toimii hyvin samalla periaatteella. Voi ehkä laittaa, nyt, tai laittaa suomeksi nyt, kun suomeksi tätä kurssiakin tehdään. Mutta tosiaan täällä pystyy rajoittamaan jotain tiettyä aineista, niin kuin osa-aluetta täältä. Tuossa nähdään paljon sanoja, paljon virkkeitä. Eli oikeastaan aika isoja määriä alkaa olla, että niin kuin fiktiotekstiäkin on niin kuin melkein 7000 sanaa. Ja sitten täällä on eri hakumuotoja, mutta lain yksinkertainen haku, mihin vaan laitetaan sanoja. Ja tässä voi sitten vähän sanoa, että alkuosa, loppuosa ja iso ja pienen kirjaimen eroa tehdäänkö. Mutta sitten on myös tämmöinen laajennettu haku, missä pystyy sitten periaatteessa niin kuin tähän tyyliin rakentaa sen haun, että sä kirjoitat siihen jonkun vähän niin kuin, että sana on. Ja sitten sä pystyt tästä, kun sä otat niin kuin täältä ja, niin sitten sä voit sanoa täällä, että, niin kuin, että sen sanaluokka on vaikka nyt sitten substantiivi. Tietysti tässä tapauksessa sillä ei ole niin väliä, koska meillä on periaatteessa niin kuin yksiselitteinen haku tässä, mutta sitten niin kuin usein meillä voi olla sanoa, niin kuin termiä, mikä voi olla sekä että, ja sitten tällä saa niin kuin aika hienovaraisesti näitä tehtyä. Meillä on myös tässä niin kuin toinen suunta on sitten, että tässä on niin kuin hae seuraavaa sanaa, eli add token, mikä tässä nyt jo käännetty, mutta lisää, niin kuin, lisää sane eteen, ja sitten tässä on niin kuin lisää ehtoja sitä yhtä sanaa kohtaan, ja tänne voi laittaa samalla tavalla, eli tännekin voi nyt laittaa vaikka tuosta näin, ja sitten me nähdään, että nyt se antoi meille ne kaksi esiintymää, missä nämä kaksi ehtoa toteutuivat. Ja tämä on siinä tietysti, kun me klikataan täältä jotain tulosta, niin me nähdään tästä analyysiä, että sitten me voitaisiin myös laittaa tänne tietysti, että sanaluokka on postpositio esimerkiksi. Niin sit me, no nyt tässä tapauksessa ei, mutta me voin tietysti nyt muuttaa sitä, että jos me laitetaan tänne, me voidaan poistaa täältä toi artikla tuosta, ja nyt me haettaisiin tavallaan kaikkia substantiiveja, joiden jälkeen tulee postpositio. Tämähän on hyvin yksinkertainen haku, mutta havainnollistaa sitä, miten, että jos niin kuin me haluttaisiin vaikka lähteä tutkimaan jonkun joidenkin rakenteiden yleisyyttä, esiintymistä, myös niin kuin vaikka variaatiota eri tekstityypeissä, että ihan hyviä, että voi lähteä katsomaan siinä vaikka, että eroaako joltain rakenteeltaan sitten vaikka lakiteksti ja niin kuin fiktio ja administraation tekstit. Sitten vielä tietysti, kun tässä on nyt käsillä me luulen saamme, etelä saamme, nääri saamme, koutan saamme, emme pystytä hakemaan, vertailemaan myös. Et ehkä niin kuin ihan eka lähtee liikkeelle siitä omasta tutkimuskysymyksestään, mutta sitten niin kuin täällä siinä se ehkä se hankala kohta onkin se, että miten sä niin kuin muotoilet sen tutkimuskysymyksessä tämmöisiksi hauiksi.
Ja sitä kannattaakin aika paljon miettiä, koska se ei ole yhtään selkeä. Sitten meillä on tämä, tai se ei ole suoraa. Se ei ole niin itsestään selvää, mitä vaan tehdään. Sitten meillä on täällä korpissa kanssa tämmöinen, tai norjalaisten korpissa, meillä on tämmöinen U-korp, mikä on sitten niin Uralic-korp. Ja täältä nyt tietysti voisi nostaa esiin vaikka nyt tämän Niitty Marin, koska se, mikä tässä on ehkä kiinnostavaa, on, että meillähän on, kuten näette tästä, että meillähän on melkein 60 miljoonaa sanaa täällä, mikä on aika poikkeuksellista. Että tämä on Jeremy Bradley ja Trond Rosterud ja muiden merkittävän työn tulos, että heillä on tosiaan marilaista kirjallisuutta on näin valtavasti. Ja tietysti marilaiset niin tutkijat itse on tässä varmasti ollut aika tärkeässä roolissa. Ja nyt jos me tässäkin sitten lähdetään, niin kuin, me nähdään, että niin kuin, tietysti jos me otetaan pelkkä Wikipedia-teksti, niin silloin, no joo, se on jostain täältä ihan läheltä. Uutistekstit on koko ajalta. Tieteellisiä tekstejä näyttää olevan vaan tosta. Lakitekstitkin näkyy ihan tuolta äskettäin. Fiktiota on koko ajalta, paitsi vähän vanhemmassa, ehkä pikkusen vähemmän. Ja non-fiction sitten taas on aika uutta. Näkin on vähän, miten nämä kategoriat on määritelty. Se on tietysti semmoinen, mikä aina on hyvä lukea jostain, jos löytää dokumentaatiota. Mutta täällä on, niin kun, sanoisin, että jos niin kun vaikka marin kieltä haluaa tutkia, niin tämä on kyllä aivan niin kun ensisijainen paikka, mihin mennä. Että täältä vaan tekemään hakuja. Ja sitten tosiaan tämä Extended, tämän lisäksi meillä on, nyt kun äsken käytin tätä, niin tämä on myös ne Advanced. Ja sinne pitää kirjoittaa tämmöisiä CQP-hakuja, käydä niitä myöhemmässä vaiheessa, mutta ideana siinä on, että siinä se on niinku ikään kuin auki kirjoitettu tämmöiseen hakukieleen, että hae niinku sanaa, joka on myy, ja sitten se hakee sen, ja sitten sen pystyy niinku ikään kuin sitä. Se tässä on jollain tavalla tietysti niin kuin, että kun se antaa, jos sulla on se haku käynnissä, niin se vähän niin kuin, jos teet tänne hakuja, niin sitten se niin kuin antaa tänne näytiksi, miten se niin kuin järjestelmä rakentaa sen. Ja se on tietysti tosi hyödyllistä. Mutta palataan näihin myöhemmin, että tavallaan sitten jos haluaisi muokata sitä, niin voisi tietysti täällä lähteä muokkailemaan. Ja nämä vaihtelevat aika paljon, että sen komia ei ole täällä kuin miljoonisen sanaa, se ei ole hirveän paljon, komipermiakkia on vielä vähemmän, se on itse Wikipedia ainoastaan. Että näitä kannattaa aika kriittisesti miettiä, että jos sulla on vaikka Wikipedia lähteenä, niin onko se sitten niin kuin, mihin tutkimukseen se tarkalleen sopii, millaista tekstiä siellä on. Ei hirveästi ole esimerkiksi eri persoonissa taas tekstiä, he on niin kuin tässäkin lähtökohdasta, voi ajatella. Mutta sitten, ja sitten vähän se koko, että se on tietysti, tässäkin niin kuin puhutaan sadoista tuhansista, niin ehtii nousee mieleen, että onpa tämä tosi paljon, mutta sitten tavallaan, jos se on pelkkä se Wikipedia, se ei välttämättä ole kielellisesti niin hirveän iso määrä vielä niin kuin erityyppistä matskua. Ja sitten moksaa, no sitä on vähän kyllä paremmin jo, että siinä puhutaan jo melkein 13 miljoonasta ja ERSAsta sitten kans sama tyyppistä, tässä on varmasti Jack Rutherin kädenjälki näkyy, ja Vuorimari nyt on kans niin kuin ihan useissa miljoonissa, että itse ajattelisi usein, että moni tutkimuskysymys on sen tyyppinen, että sä ehkä itse haluat niin kuin, vaikka jostain rakenteesta silleen tuhatkunta esimerkkiä, niin jos sulla olisi tämän korpusen kaikki esimerkit, niin sulla on se vähän liikaa jo, niin kuin jos itse haluat tehdä vaikka hienoja kosema-analyysiä jostain. Mutta sitten harvinainen rakenne, esimerkiksi just joku, itse tutkin tuossa komiin väyläsijoja kollegani Riku Erkkilän kanssa, ja siinä oli semmoinen 300 000 sanan aineisto, mistä löytyi sitten
oliko se 400 esiintymää, mitkä sitten lopulta analysoitiin, että et hyvin harvinaisen ilmiön se on kyllä hirveän kätevää, että on isoja korpuksia. Ja sitten mä nyt tässä sanon heti näistä myös sen, että et näähän ei ole sitten analysoitu mitenkään niin kuin aina täydellisesti, että jos tänne tekee monimutkaisen haun näillä sanaluokilla ja morfologialla, niin se ei välttämättä tarkoita, että siellä on ihan kaikki niin kuin oikein analysoitu, että se, ne on automaattisesti tehty ja siellä voi olla kaikenlaista virhettä. Ja sekin on osa tavallaan sitä korpuksen käyttöä ehkä, että sä niin kuin ymmärrät, minkä tyyppistä ongelma siellä on. Ja sitten mä itse suosin hyvin paljon semmoista työskentelytapaa, että sä teet siellä vähän semmoisen haun, mikä sä mietit, että tämä nyt saa ainakin ne kaikki tapaukset, mitkä mä itse haluan. Ja sitten siellä on jotain myös väärin, ikään kuin liian laveilti. Ja sitten sä käyt käsin läpi ne ja poistat sieltä vaan ne sitten hakutuloksistas, kun tallennat ne itsellesi, ja poistat sieltä niin paljon niitä vääriä, että sä niin kuin tiedät, no niin nyt tässä on hyvin, tässä on just ne, mitä mä haluan, ja sitten niin kuin käyt tekemään tutkimusta. Että ei ole välttämättä tarvitsemme mukaista esimerkiksi lähteä jotenkin yrittää automaattisesti saada niin kuin täydellistä tulosta, koska heti, jos nyt puhutaan vaikka joidenkin niin kuin tuhansien niin kuin esimerkkeinkin läpikäynnistä, niin ei siinä, no, jos osaa kieltä hyvin, niin ei siinä hirveän pitkään mene. Tietysti voi olla, että se tilanne kohtaista vähän, miten nämä asiat aina menee. Mutta joka tapauksessa ei pidä ehkä niin kuin yrittää automaattisesti kaikkea, vaan niin kuin rohkeasti käsi niin kuin sormet saveen. Sitten voisi katsoa vähän eri tyyppistä. Meillä on tämmöinen, tämä on Timofey Arhangelski, joka on Hampurissa vaikuttava kielitutkija, ja hän on tehnyt aika merkittävää työtä siinä, että hänellä on tämmöisiä erityisen sosiaalisen media-aineistoja ja lehdistöä. Ja sitten heillä on myös tämmöinen pieni puheaineisto tehty Ekaterina Georgievan kanssa. Ja nämä on samantyyppinen tietyssä mielessä. Ja täällä on myös tämmöistä hyvää niin kuin perustietoa. Ja sitten tässä on myös kuvattu tätä, millaisia tägejä siellä on käytetty. Että näähän usein ei välttämättä ole niin kuin perinteisesti glossattu, vaan niillä on vähän sellainen laajempi kieliteknologian puolella yleisesti käytetty annotaatiomalli, missä on sitten erilaista tämmöistä tägiä, millä on niin kuin ikään kuin yritetty kaikki morfologiset piirteet koodata sinne. Ja tämä on niin kuin, tämä pystyy sitten hakemaan, niin kuin oikeastaan näkee jo jotain samalla tavalla, ja sitten voi niin kuin tämän tehdä niin kuin erilaisia. Esimerkiksi ehdottaa, että mitä voisi olla, ja sitten voit täältä hakea lauseita, ja sitten se antaa sinulle ne esimerkit. Ja tämä on kyllä niin kuin myös semmoinen, mitä kannattaa tutkia. Ja näitä voi vertailla aina, että ja voi olla, että jossain muualla vaikka jonkun kielen sosiaalisen media-aineisto ei olekaan niinkään, ja se täällä on. Ja sitten sä voit niin kuin ottaa, että no, jos sä vertaatkin vaikka Udmurtissa, sä vertaat muualla olevaa aineistoa ja sitten vaikka tätä, niin sitä sen saa semmoisen niin kuin omaan tutkimukseen sopivan aika helposti. Mutta näitähän on sitten kyllä aika paljon muitakin, että mä ajattelin käydä hyvin nopeasti läpi tämmöinen isompi joukko. Ehkä voisi aloittaa näistä arkiston tyyppisistä, että esimerkiksi meillähän on tämmöinen kuin Endangered Languages Archive, joka on Berliinissä toimiva arkisto, jossa on hyvin paljon tällaisia eri uhanlaisten kielten kokoelmia. Ja ajatuksena usein on ollut, että tutkija tekee semmoisen parin, kolmen, neljän vuoden mittaisen projektin, tekee jonkinlaisia nauhoituksia, ja sitten ne tallennetaan tänne. Nyt se on nyt vähän sitten isompi keskustelu, että onko nämä niin kuin mikä näin suhde on vaikka tämmöisiin korpuksiin, mistä voi niin kuin suoraan vaan niin kuin tehdä hakuja, koska usein on myös tämmöisiä niin kuin aika laajia kokoelmia, missä on sitten hyvin niin kuin kaikenlaista materiaalia, että niin kuin nauhoitusta, mikä on vaan kuvattu, mutta ei välttämättä niin kuin annotoitu tai litteroitu tai sen käsitellympää, että siinä kannattaa olla, niin kuin, mutta niin kuin kannattaa tutustua. Että esimerkiksi täältäkin löytyy Fedor Rosanski ja Elena Markuksen erittäin hyviä, kiinnostavia aineistoja. Sitten zoomailla.
Ja sitten tietysti Venäjää, Tsuvassia. Näin tietysti välttämättä. Sitten täällä on esimerkiksi tämmöinen, onko tämmöistä mansi-aineistoa, tämmöinen unkarilainen tutkija on käynyt oikeastaan jo melkein kohta 20 vuotta sitten, että näissä voi olla hyvin kaiken näköistä, ja voi olla, että ne ei välttämättä ole myöskään ihan silleen helppo ottaa käyttöön, koska ne on tehty aika eri kontekstissa ehkä, ja sitten jos niitä ei ole analysoitu tai litteroitu, niin käypä litteroimaan, mutta silti erittäin sanoisin tutustumisen arvoisia, koska tämä on kuitenkin tämmöistä aika tietyssä mielessä harvinaislaatuista materiaalia, hyvin uniikkia ja usein se kuitenkin erittäin kiinnostavaa ja ammattimaisesti tehtyä. Et esimerkiksi tässä on tämmöinen Piitimen saamen aineisto, jonka Joshua Wilbur on tehnyt, ja tosiaan se ideahan täällä on, että sä voit nyt klikkaa täältä ja sitten avautuu tämmöinen näkymä, missä on näitä perustietoja ja millaisia aiheita siinä on. Ja sitten tässä kuvataan, että osa on avoimia ja sitten pitää kysyä. Niin kun, esimerkiksi tässä näkee hyvin just, että sulla voi olla, että sä voit tutkijana kirjautua tänne tai sitten tämmöinen kieliyhteisön jäsen. Tämä onkin oikeastaan erittäin hyvä malli, että ajatellaan myös sitä, että ei vaan laiteta niitä tutkimusaineistoja jonnekin niin tutkijoiden käyttöön, että on niin yliopiston tunnuksilla vaan sitä käyttämään, vaan niin on myös mahdollista, että kieliyhteisön jäsenillä on siihen pääsy. Ja tämä on minusta varmasti aika vahvasti nouseva näkökulma tähän. Ja sitten tämä käyttää tätä Elan ohjelmaa, mihin ollaan myös jo tutustuttu. Ja sitten täällä on nämä viittausohjeet. Ja tässä on tämä Access Collection-nappi, mistä sitä pääsee sisemmälle. Että tosiaan nämähän usein on just tämän tyyppisiä, että siellä on niin kuin sitten erilaisia tämmöisiä keskustelutyyppisiä lauluja, puhetta, kuvausta erilaisista perinteisiin elinkeinoon liittyvistä asioista. Toisaalta voi se olla ihan mitä tahansa nykymaailmassa, että siinä mielessä niin kuin riippuu varmaan just tästä. Mutta nämä on kyllä hyvin, niin kuin, suosittelen tutustumaan aika tarkkaan. Esimerkiksi jos vaikka Piitimen saamen tutkiminen kiinnostaa, niin ei missään nimessä kannata niin kuin ostaa laivalippuja Ruotsiin ensimmäisenä, vaan niin kuin pikemminkin todellakin paneutua tähän aineistoon ja pyytää ne luvat ja näin poispäin. Sitten näitä arkistoihin liittyy hyvin vahvasti myös tämä Hamburg Center for Language Corpora, missä itsekin on aikoinaan ollut töissä jonkun aikaa, ja täällä on tämmöinen korpushaku erikseen, ja tästä pystyy, tämä avoimet on täällä ensimmäisenä, niin esimerkiksi tästä löytyykin Sielukuplin korpus, mikä on tosi kiinnostava, hyvä, niin kuin laaja aineisto, mikä sitten on niinku täällä vaan niinku tämmöisessä omanlaisessa formaatissa saatavilla. Sitten meillä on Dolganin korpuksen myös julkaissut, Kamassi, toinen selkupin korpus, mikä on myös hyvin kiinnostava. Meillä on kaksi selkuppia. Se on luksustilanne monin tavoin. Sitten Nenasaanin, puutun Nenasaanin korpus on kanssa tässä. Ja näitähän voisi nyt vähän tutkiskella pikkusen. Tämä Kamassi korpus on hyvä esimerkki myös siitä, että tämä on niin kuin siis aika lailla vanhoja arkistonauhoituksia tietysti, mitä on otettu tänne käyttöön. Katsotaan. Ja sitten yksi, mikä tässä nyt näkee, tässä on tämä CC by NCSA, niin käydään niitäkin pikkusen lopummaksi vielä, mutta tosiaan tämä tarkoittaa, että pitää viitata, ei saa käyttää kaupallisesti, non commercial, ja share alike, eli jos sä otat sen jonkun asian, jaat sen eteenpäin, niin sun pitää jakaa se kanssa tällä saman lisenssillä, että niitä sunkaan juttu ei saa käyttää kaupallisesti, ja niihin pitää viitata. Ja tässä me sitten nähdään niin kuin vaikka tämän selkupiaineiston, eli siellä on versioita, 0.1, mikä on usein se, kun sulla on se kaikkein alkuversio, mikä ei ole yhtään valmis, ja sitten tämä 1.0, jos ajatellaan, että se on jollain tavalla niin kuin, tavallaan finaalissa, käyttökelpoinen ja näin, mutta sitten sehän on järkevä malli, että jos mietitään, että joku löytää, että hei, täällä on typoja, kaikkialla on typoja, kaikessa on virheitä aina, niin sitten
Sitten ne voin tehdä yksi, joku voi tehdä 1.1 version siitä, tai käytännössä nämä korpuksen ylläpitäjät tietysti tekee. Ja tästä vähän nähdään, että niin folklore, narratiivi, käännöksiä, aika vähän keskustelua, myös tyypillistä vanhempien nauhojen kanssa, ja sitten murteita, ja tämä on myös hirveän tärkeä tietoa, koska sitten jos haluat, että et vertaanpa nyt tuosta noita Tasi ja Narumin murteita, niin sitten niin se on pakko sitten vaan niin huomata, että ehkä se ei onnistu niin hyvin, koska ne on niin eri tavalla käsiteltyjä. Mutta tämä on tapauskohtaisesti tietysti. Ja tämähän on myös ihan ilahduttava nähdä, että sukupuolijakauma on aika hyvä. Ja sitten tämä on tyypillistä hyvä dokumentaatio täällä, että mitä on tehty silloin, kun on tullut se uusi versio. Että se ei ole vaan niin numerona siinä muuttunut, vaan jotain muutakin. Ja tässä liitetään pikkusen tarkemmin käyttöohjeita, tai siis käyttösääntöjä. Ja sitten tässä on tämä viittausohje. Eli sinällään ihan kyllä niin kuin erittäinkin hyvää. Ja sitten täällä on esimerkiksi nytten pystyistä litterointia täältä tälleen tarkastelemaan. Ja tästä me nyt nähdäänkin, että täällä on aika intensiivistä annotaatiotyötä on tehty, että glossit löytyy täältä englanniksi ja ruotsi, englanniksi ja venäjäksi. Sitten täällä on pikkusen käännöksiä, tai ei ihan pikkusenkaan, täällä on konkreettisempaa, vissiin täällä on vähän vapaampaa ja tiukempaa käännöstä, ja sitten täällä on nämä tunnukset, että sulla on niin kuin jokainen lause, niillä on niin kuin, siihen voi sitten viitata, jos se ottaa niin kuin oman tutkimuksen esimerkiksi, niin siitä vaan niin kuin tuon kopioin, niin kaikki tietää, mistä lausta on kyse. Ja tässä oli vielä useampi tämmöinen, että tässä en pysty katsoa tälleen niin kuin pötkönä, ja sitten täältä sai nämä tiedostot ladattua tästä. Ja sitten täällä on vielä tämmöisiä PDF-jä, että tästä se on niinku tehty. Että tämä on siinä mielessä niinku tämmöisen seurattavuuden kannalta erittäin hyvä esimerkki, että tässä nähdään, että ja tämmöisen tyypillinen tilanne, että meillä on arkistossa löydät joku tällaisen, ja sitten aika paljon kyllä saat tehdä työtä, että siitä tulee tämmöinen, mutta niinku sinällään kuitenkin on siinä myös niinku työtä säästetty. Ja tämä tosiaan tämä, että tämä voi olla täältä SIP-tiedostona, mikä on se varmasti, niin kuin se on täällä sukehyödykentäteen alla, mielestäni ainakin, että täältä saa niin kuin koko homman ladattua, ja sitten sitä pääsee käyttelemään. Tämä on hyvä esimerkki, ja jos näitä kieliä tutkii, niin sanoisin, että tilanne on ihan miellyttävä tällä hetkellä. Sitten on myös niin kuin tämmöisiä, mitkä ei välttämättä niinkään niin kuin arkistoihin laskeudu, mutta esimerkiksi tällaisia aineistoja, missä on niin kuin Siperia uhalaisia kieliä koottu, ja tässäkin näkyy, Irina Nikolaeva on ollut tässä eniten kai tekemisissä, ja sitten täällä on muitakin ihmisiä, jotka on kontribuoinut tänne, ja ehkä sitten niin kuin sinällään se ehkä vähän, mä en tarkkaan tiedä, mikä tämä organisaatio esimerkiksi taustalla on, mutta niin kuin, mut joka tapauksessa, jos nyt esimerkiksi tutkis Pohjois-Hantia, niin sitten täällähän on tämän tyyppistä matskua. Että tämähän on niinku aika erittäinkin käyttökelpoista jo, että meillä on täällä tekstiä, lossausta, sitä pystyy kuuntelemaan. Ja sitten täällä on niinku myös niinku aika paljon tätä. Et siinä mielessä mä kyllä suosittelen myös tämmöisiin perehtymään. Ja sitten niinku, jos niinku joku asia epäselvä, niin varmasti täällä on jossain niinku sähköpostiosoitetta vastaava. Että ehkä sinällään se pikkusen aina on niin kuin eri nettisivujen kanssa, että minkä tyyppiset organisaatioita ylläpitää, että mikä on vaikka säilyvyys, ja siinkin mielessä on hirveän hyvä, jos on joku pysyvä tunniste, niin sitten voi niin kuin ajatella, että tämä luultavasti tosi pitkää säilyy. Ja usein myös, tästähän myös näkee nyt hyvin sen, että on niin kuin me katsottiin aiemmilta Indigenous Language Archivea tuossa, sitten täällähän on nytten tietoa, että usein nämä samat aineistot voi olla useammassa eri paikassa, mikä on tietysti aika hyvä myös. Vähän erityyppinen keissi meillä on tämä Obabel, mikä on tämmöinen laaja hanke tuossa joitain vuosia sitten, tai lähestulkoon vuosikymmen sitten, tai kahden projektin yhdistelmä sanotaan, niin täällä on sitten
ovi-ugrilaisten kielten aineistoja erittäin hyvin käytettävissä. Ja tämä kyllä kannattaa tutustua hyvin tarkkaan. Täällä on myös hakutoimintoja olemassa ja paljon materiaalia ja kirjallisuutta ja muuta. Ja tässäkin on tosiaan yhdistetty niitä vanhoja aineistoja, niitä uudistettu ja sitten otettu muita tuorempia myös. Mutta näitähän on myös sitten esimerkiksi, usein tämäkin on Münchenin yliopistolla, mikä on hienoa, että Münchenin yliopiston kanssa tämmöinen tietysti iso vakaa organisaatio, ne tulee olemaan jatkossakin saatavilla. Ja sitten tämä on taas esimerkiksi Oslo yliopiston tämmöinen glossajärjestelmä. Ja täälläkin on sitten esimerkiksi Norjan Big Brother-korpusta, Amharan puhekorpusta, jotka nyt ehkä suoraan silleen niin fennougristisen käyttöön heti on, niin kuin, mutta esimerkiksi Estland Svenska alkaa jo vähän niin kuin olemaan tähän suuntaan. Ja sitten tässä on esimerkiksi Pohjois-Saamen puhekorpusta ja sitten pohjoiset murrekorpuksetkin alkaa olla vähän sellaisia, mitä voisi ehkä niin kuin fennougristilla olla jossain hyötyä. Sitten täällä on tällaista niin kuin pihkovan murteiden hommaa. Juu, niin tässä on just vielä tämmöistä, että sun pitää saada salasanat ja logaali sisään, mutta ne kyllä saa, kun niitä vaan kyselee. Mullakin on joihinkin noihin aineistoihin on ollut. Ja sitten Suomen Ruotsin korpus on myös vähän semmoinen, jos miettii, että tutkii vaikka niin kuin Suomen murteisiin liittyviä asioita, niin on se kyllä tietysti relevanttia. Mutta sitten nämä on nyt ollut esimerkkejä, mitkä on tämmöisten niin kuin isojen organisaatioiden alla usein, ja jotenkin yliopistojen tai sitten tällaisten arkistojen tai vastaavien niin kuin jotenkin huomassa olevia, mikä on tosi siinä mielessä just, se on yhdenlainen toimintamalli. Mä ajattelin, mä otan vielä tähän kyllä esimerkiksi tämän Universal Dependencies-hankkeen, mikä on sitten taas tämmöinen vähän erilainen keissi. Tämä on tämmöinen tavallaan laaja kokoelma erilaisia annotoituja aineistoja eri kielistä, ja meidän uralilaisten kielen tilanne alkaa olla aika hyvä, jos me haetaan tästä meillä on tuossa kuitenkin Ersää, Viroa, Suomea, sitten meillä on Unkaria, Karjalaa, kaksi komia, lisää Karjalaa, Mokshaa, Pohjois-Saamea, Koltan Saamea. Tässä on ajatuksena se, että ja täällä on vielä niinku kieliä, mitä olisi niinku jossain vaiheessa tulossa. Eli tämä on niinku tämmöinen kokoelma näitä puupankkeja, mitkä on tämmöisiä tietynlaisia syntaktisesti annotoituja korpuksia. Ja se puolen vuoden välein julkaistaan, että tulee niinku uusi tämmöinen versio, ja sitten aina sen tulee erilaisia uusia kieliä, kohdataan vanhoja eri tavoin. Ja tämä on ehkä siinä mielessä, eli täällä on hyvät ohjeet, annotaatio-ohjeet, erilaisia työkaluja, mihin kannattaa tutustua. Ja ne aineistot on ihan täällä GitHubissa, että jos haluaa vaikka komia etsiä, niin tämä sitten löytyy niin kuin komin käytännössä. Että löytyy tämmöinen tiedosto, missä nämä niin kuin lauseet on, että tyttö kirjoitti kaverilleen kirjeen, ja sitten meillä on siellä jokaiselle sanalle tieto, että niin kuin käytännössä niin kuin morfologia ja sitten nämä syntaktiset suhteet, plus meillä on jonkun verran myös tämmöistä sanoihin liittyvää taustaa, mikä on vaikka, myös silloin Venäjää siellä joskus jonkin verran ja näin, niin ja näitä on paljon ja nämä on avoimesti käytettäviä ja nämä on aika niin kuin semmoinen, mikä tässä kaiken kiinnostavinta, että ei myöskään ole niin kuin hirveän vahvasti koordinoitua, vaan tämä on niin kuin hyvin tämmöistä vapaamuotoisesti ihmiset osallistuu ja tekee tässä töitä, että mä en ole ihan varmasti kukaan tässä niin kuin varsinaisesti yksin oman tämän palkkalistoilla, mutta kuitenkin, että tämä on niin kuin hanke, missä ollaan saatu
samalla tavalla annotoitua. Et nythän me ollaan katsottu aika montaa korpusta tässä jo läpi, tai niinku paikkaa, missä niitä on, ja sitten ei varmaan yksikään ole niinku ihan hirveän samanlainen kuin toinen. Niin sitten meillä on tässä kuitenkin niinku sadoittain kieliä, missä niinku yritetään päättää, että me nyt tehdään tällä tavalla nämä annotaatiot, että käytetään samaa mallia. Tietysti se malli on sitten hyvin omanlaisensa ja ehkä ei ihan niin helppo omaksua, mutta musta se on niinku aika, ei mikään niistä ole ihan täysin helppo omaksua, ja sitten musta on niinku hyvä pyrkimys siihen, että me saadaan niinku keskenään vertailtavaa aineistoa, että musta jos mennään hyvin vahvasti siihen suuntaan, me pystytään esimerkiksi ajattelemaan, että otetaan vaikka uralaisten kielten ja sitten vaikka kaukasuksen kielten tai Pohjois-Amerikan kielten tai eri puolelta, ja pystytään vertaamaan niitä jollain tavalla toisessa, mitä me ei ole koskaan ennen pysty tekemään ihan tällä tarkkuudella. Ja sitten yksi, mikä tässä on, kun tämä on aika paljon kieliteknologian puolelta nousevaa niin kuin työtä, niin sitten meillä on myös ollut tämmöinen usein tehtävä, että kun mietitään sitä viittausta, ja miten se viittaa tuohon korpukseen, niin tässä ollaan tehty niin, että meillä olisi artikkeli näistä komiin puupankkeista, ja tämä on nyt tämmöinen, että kuvataan, miltä vaan se on tehty, mitä siellä on, millainen prosessi se oli, näin poispäin. Että se, mikä tässä ehkä niin kuin erityisesti, tähän ei ole sellainen artikkeli, mikä olisi niin kuin tavallaan ehkä, tässä ei varsin ole uutta tutkimustulosta, mutta se on tämmöistä niin kuin perusmetodologista kuvausta, keskustelua, ja sitten kun jos joku käyttää sitä puupankkeja, niin se voi viitata myös tähän. Ja tämä on sitten tavallaan jo niin kuin vähän tämmöistä perinteisemmän näköistä viittausmateriaalia, kun joku digitaalinen korpus, ja sitä myös jää vähän eri tavalla tämmöiseen niin kuin tutkimus niin kuin kirjallisuuden sekaan sulahtaa pikkusen paremmin. Ja tällaista voisin kyllä suositella, että kun jos tekee jonkun aineiston, niin julkaisee sen aineiston yhteydessä myös jonkun tämmöisen niin kuin kuvailevan tutkimuksen. Se voi olla, että se, jos sitä yrittää vaikka perinteiseen julkaisuun saada, niin se ei välttämättä sinne ihan niin helpolla mene, jos on niin kuin ehkä linjalla usein halutaan ehkä semmoista niin kuin perinteisempää artikkelia, mutta toisaalta nykyään alkaa olla hyvin paljon erilaisia kieliteknologian ja vastaavien alojen julkaisuja ja työpajoja ja muita, missä julkaistaan proceedingsit, niin semmoisen voi jo hyvin ujuttaa tämmöisen artikkelin sisään. Jatketaan sitten vähän vielä noista lisenssiasioista.